Ärsyttääkö kaverin holtiton käytös kännissä? Huolettaako lähettää kaveri yksin kotimatkalla? Joudutko huolehtimaan jälleen ystävästäsi liian monen juoman jälkeen? Tekisikö mieli puhua kaverille asiasta, mutta et keksi, mitä sanoa tai milloin puhua? Halusimme herättää opiskelijoita pohtimaan opiskelukaverien alkoholin käytöstä aiheutuvia haittoja. Loimme projektinamme postereita, joiden tavoitteena on rohkaista ottamaan asia puheeksi. Postereissa olevan QR-koodin kautta pääset lukemaan vinkkejä siihen, miten keskustelua voi käydä opiskelukaverin kanssa kunnioittavasti, kuuntelevasti ja syyllistämättä. Posterit on suunniteltu käytettäväksi kampuksilla, eli siellä, missä opiskelijatkin ovat. Alkoholin haitalliseen käyttöön liittyy yhä paljon stigmaa. Huolen esiin tuominen on vaikuttava tapa tukea ystävää ja osoittaa, että avun tarvitsemista ei tarvitse hävetä. Juominen on jokaisen oma päätös, mutta kaverin sanoilla saattaa olla yllättävän suuri painoarvo. Pidetään hän toisistamme huolta.